No Vilmahan se sieltä tuli kurkkimaan. Et mitäs täällä tapahtuu? Anteeks mun ääni. Mutta kun se on sen flunssan jälkitauti, niin tullu hirvee sellainen kuiva yskä. Tupakkaakaan en pystynyt polttamaan. Kauhean yskiminen on jatkuvasti. Yölläkään ei mennä saada nukuttua. Tuntuu, että kylkiluut repee. Mutta tänään nyt on, tai no tänään tää nyt ei oo, mutta mä näytän tän nyt tän ilmanputsarin homman, kun tähän. Mä nyt jätän tän kuitenkin tähän. Niin, kun piti tehdä niistä putkista, mut sitä mä keksin tän. Tossa näkyy, tossa vaikka se, toi 24 kaasari. Ja se menee, se vähän taittuu enemmän tonne. Mistäs pääsit nyt katsotaan, jos takapäin katsotaan niin oikealle, kuin tavallinen kaasari ton kurkun kanssa. Niin se on tehty kahdesta ilmanputsarin noista. No perkele, noista kurkuista. No, tai imuputkista. Tuo on vähän likainen vaan tuosta noin. Ja sitten siellä on laitettu, ne on niinku leikattu päittäin noin kiinni. Ja sitten sikakittiä väliin ja siinä on. Jos tosta mitään näki. Mut kuitenkin se on tiivis ja hyvä. Ja toimii hienosti. Joo. No. Nyt oikein tiedä, mitä tästä kuvailisi. Kuvataan Vilmaa ja kerrotaan toi juttu tästä samuraista, mitä tänään tapahtui. Se samurai 150, niin mähän sitä purin ja tein kaiken näköisiä juttuja sille ja hoonasin ja lohko mä hitsasin siitä. No sen tuli tietysti pakko tehdä, kun se vuoti öljyä sieltä niin. Mutta siellä oli asetettu nokka-akseli väärin siellä moottorissa. Eli se toimi millin pakovälyksellä, se kone toimi sille räkien ja paukkuen. No mun on piti purkaa sit niin pitkälle, että mä pääsin kääntämään nokka-akseli oikeaan asentoon. Mutta eihän siitäkään mistään mitään ohjeita löytynyt, tai no olisi niitä varmaan tietysti löytynyt, mutta kyllä mä siitäkin keksin, mikä siinä on ideana. Mä laitoin se siihen yläkuolokohdan vaihtohetkeen, ei sytytyshetkeen, vaan kaasunvaihtohetkeen. Ja nokka ylöspäin täysin. Ja tota noin, ilmaa katselisi tänne välillä, eikä pyöri siellä. Tai jahtaa, no sit jahtaa sitä häntää sitten. No mut kuitenkin sen sain, sehän pörähti hienosti käyntiin ja käy niin saatana siististi, että kun mikä vaan yleensäkin voi käydä. Ja tota noin, se laitetaan sitten huomenna siihen valomaskiin ja noin muutkin jutut tota noin kiinni. Harmi, että mulla ei ollut tänään kameraa. Tota noin korjaa mulla mukana. Mä olisin näyttänyt sen nokka-akseli. Siihen ei ollut mitään merkkejä. Ei. Kampiakselissa on tietysti puolet pienempi pyörä kuin se nokka. Akseli, pyörä, se on puolet isompi. Mutta ei mitään merkkejä, miten se asennetaan. No, mutta sen mä sain kyllä asennettua ihan vaan järkeilemällä sen homman. Ja tää jos niinku haluatte ostaa tällaisen sikamakeen jutun, tai niin, no on se kyllä se aika makea on. On se makeempi kuin toi. Musta möykele vastaan. Tämä. No joo. Mielipiteitä on. Makusat kullakin, sano koira, kun munian nuoli. Mutta ei se mitään. Huomenna mä otan kameran mukaan näitä samurai, kun miten siihen asennetaan valomaski ja se jännitteen sääri. Oho, täällä ei ole tapahtunut mitään ja tupakkaakaan ei ole mennytkö, ei voi polttaa kun on. Äänikin on mennyt, se meni jo äänestyksessä presidentinvaaleissa ja nyt se meni sitten uudestaan. Ja perseestä, Vilma on täällä varmaan viikon,
Vittu kun se vinkuu yöllä. Niin, Vilma. Laita taas rappukäytävää. Tai taas, en mä sit ole vielä laittanut, mutta... Jos se rupee vinkumaan yöllä, saatana, niin... Sit se saa kyllä mennä rappukäytävään. Mutta ei mun muuta tällaisia kertomuksia. Huomenna ehkä samuraista tulee 150 kuvia. Ja käynnistetään se ja laittaa siihen jotain vähän osia kiinni vielä. Se on sille. Se on morjens.